Heretyn kämppä rakennettiin talvella 1946-47 hakkuiden tukikohdaksi majoittamaan metsätyömiehiä. Kämpällä on nykyisin kesäkahvila ja majoitustiloja. Kahvilassa voi tutustua metsien käytön historiasta kertovaan valokuvanäyttelyyn. Heretyn kämppä rakennettiin alun perin yhtä hakkuuta varten, mutta siellä majoittuikin sitten metsätyömiehiä yli 20 vuoden ajan. Vilkkaimpina aikoina 1950-luvulla siellä piti majaa liki 40 miestä. Heretyn kämppäkokonaisuus, eli kämppäkartano, on ensimmäisiä, joissa on otettu huomioon ne työterveyteen ja turvallisuuteen liittyvät uudistukset, jotka saivat lainvoiman vuoden 1947 kämppälaissa. Siinä on varusteiden kuivaushuone, tuulikaapit ja erilliset emännän tilat. Kämppä oli mitoitettu 24 työmiehelle, jotka oli sijoitettu kerrossänkyihin omaan makuusaliinsa. Keskellä on keittiö ja emännän huone, sekä toisessa päässä työnjohdon majoitushuone, johon kuuluu toimisto, eli konttori. Metsätyömiesten puolta kutsuttiin savotoilla tylsäksi pääksi ja työnjohdon päätyä teräväksi pääksi. Keittiöstä on isoon makuusaliin tarjoiluluukku, niin sanottu elämänluukku. Tilajako on erittäin tyypillinen ja korostaa työnjakoa. Tilojen välillä ei ole kulkuyhteyttä, vaan jokaiselle ryhmälle on oma ovi. Miehillä ei ollut mitään asiaa emännän puolelle. Hänelle piti antaa työrauha. Heretti oli pääasiassa hevosmiesten kämppä. Miehiä hevosineen tuli talveksi savotoille Satakunnasta, Pohjanmaalta ja Pohjois-Karjalasta asti. Pohjalaisen reen malli ei kuitenkaan sopinut kuhmoislaiseen mäkiseen maastoon, ja jotkut joutuivat palaamaan tasaisemmille maille. Myös hakkuumiehiä majoittui Herettyyn, ja sodan jälkeen kulki paljon lentojätkiä. Lentojätkiksi sanottiin miehiä, jotka eivät yleensä viihtyneet kovin kauan samalla savotalla, ja joiden kotipaikasta ei ollut tietoa. Talvella 1967 tuli miehiä Savotalle viimeisen kerran niin paljon, että kämpälle palkattiin emäntä. Heretystä lähti viimeinen työmies 1970-luvun alussa. Kämppälaki oli muuttunut jälleen 1967 ja sääti muun muassa matkakorvauksen, joten mopojen ja autojen yleistymisen myötä alettiin käydä töissä kotoa käsin. Kämpän lisäksi Heretyn pihapiirissä ovat myös kaikki muut kämppäkokonaisuuteen kuuluvat rakennukset. Talli ja sauna sekä puuliiteri rakennettiin vuonna 1946. Kätykuivaamo on 1950-luvun alusta. Puuliiterin päätyyn lisättiin peruskorjauksen 1985 yhteydessä kansallispuiston infokatos. Heretty on kunnostettu museokämpäksi ja se toimii Isojärven kansallispuiston pääopastuspaikkana. Heretyn rakennukset on myös suojeltu hyvin säilyneenä esimerkkinä tyypillisestä savottakämppäkokonaisuudesta suurten savotoiden ajalta. Lortikan savottakämppä on nykyisin vuokratupa. Huhtalan torpalla voit tutustua 1700-luvun lopun ja 1800-luvun taidokasta työtä edustaviin hirsirakennuksiin. Puutarhassa on säilynyt joitakin vanhoja puutarhalajeja. Rakennukset ovat lukittuja, mutta pihapiiri kutsuu aikamatkalle entisajan tunnelmaan. Ensimmäiset maininnat kuhmoislaisen Nihtilän talon Vuorihuudan torpasta löytyvät kirkonkirjoista 1700-luvulta. Ennen vuotta 1770 maan ositus tai lohkominen oli kiellettyä, ja vain säätyläiset saivat perustaa torppia. Talonpoikaistalot kuitenkin perustivat torppia takamailleen, ja niitä viranomaisten oli vaikea valvoa. Vuorihuhta sijaitsi kinttupolun päässä. Perimätiedon mukaan ensimmäinen torppari oli saksalaista sukujuurta oleva potaskankeittäjä Petter Gudvillig perheineen. Potaska oli vientituote ja tärkeä raaka-aine saippuan ja lasin valmistuksessa. Potaskaa saadaan koivun tuhkasta. Vuonna 1850 Vuorihuhdan torppa siirtyi isossa jaossa Väkkärlän eli Pussin sotilasvirkatalon torpaksi. Sotilasvirkatalon metsät kuuluivat valtion metsänhoidon alaisuuteen. Vuoden 1879 metsän tarkastuksessa torpille jaettiin omat hakamaat ja torpat saivat kartalla rajat. Huhtalassa on asunut 2 torpparisukua. 1800-luvun lopussa suku vaihtui ja torppariksi tuli Vihtori Heinonen. Hänen jälkeläistensä aikana torppa itsenäistyi vuonna 1933 noin 40 hehtaarin kokoiseksi tilaksi. Tila myytiin 1960-luvun alussa valtiolle ja se jäi tyhjilleen. Kun kansallispuisto perustettiin vuonna 1982, Huhtalan pihapiiri rakennuksineen liitettiin kansallispuistoon. Rakennukset on kunnostettu museoviraston ja metsähallituksen yhteistyönä. Rakennukset muodostivat aikoinaan suojaisan neliömäisen pihan. Päärakennus ja syytinkitupa ovat edelleen vierekkäin kulmittain, mutta päärakennusta vastapäätä sijainnutta navetta- ja tallirakennusta ei enää ole. Päärakennus on laajennettu nykyiseen kokoonsa viimeistään 1800-luvun puolivälissä. Huhtalan vanhimmat rakennukset ovat kalliolla sijaitsevat 1700-luvulla rakennetut liha- ja jyväaitat. Aittoja on alun perin ollut kymmenkunta, mutta niistä on jäljellä enää 3. 2 sijaitsee alkuperäisillä sijoillaan Huhtalassa ja 1 on sijoitettu Helsingin Seurasaaren ulkomuseoon. Sauna on piha-alueella alarinteessä ja silpuslato ja riihen rauniot hiukan kauempana. Kaikki rakennukset ovat alkuperäisillä paikoillaan ja suojeltuja. Huhtala on hieno esimerkki hyvin säilyneestä vanhasta talonryhmästä ja hirsirakentamisen osaamisesta. Ovien lukot ja tuhan uuni ovat arvokkaita käsityön taidon näytteitä. Huhtala oli ajan tapaan omavarainen tila. Ruokaa kasvatettiin omiksi tarpeiksi.
Viime vuosisadan alussa viljelyssä oli ruista, kauraa, ohraa, perunaa, palkokasveja sekä karjalle heinää ja rehukasveja. Myös kangas- ja köysitarpeet saatiin oman pellon pellavasta ja hampusta. Peltoalaa oli noin 6-7 hehtaaria. Karjan rehua saatiin niittämällä heinää pihasta ja luonnon niityiltä. Yön yli kuuraa kuusen oksa kantaa. Järven yllä kuu jo hopeansa antaa. Heretyn kämpän ikkuna vielä hohtaa, kun jätkä saappaissansa aamuhun jo kohtaa. Kämpän emäntä kahvipannun nostaa. Elämän luukusta katsoo, kahvi on mustaa. Tylsässä päässä miehet tupraa piippuansa. Terävässä päässä työnjohto lukee listansa. Ja metsä soi, kun pokasaha laulaa. Hevonen huurteisessa aamussa hetken huilaa. Me täällä elämme kuin hongat tuulessa, päivä kerrallansa metsää kuullessa. Oi Suomi nousee sodan varjoistansa, rakentaa rauhaa, raivaa tehtaillansa. Helsingissä tornikellot aikaa lyövät, mutta täällä korpi miesten voimat syövät. Kun päivän ensi valo järveen lankee, reki pitkin polannetta jo liukuu hankee. Pohjanmaalta mies ja Karjalasta toinen, saunassa kuurataan pois tukastaloinen. Lentojätkä kulkee eikä juuria kanna, korttipakka povessa ja huulilla savanna. Se viheltää kuin höyryjuna yössä, vaan aamulla taas mies on metsätyössä. Ja Isojärven rannat sumuun peittyy, sahojen ääni kallioista kauas heittyy. Majava kun padon ranta veteen rakentaa, hiljaa valtakuntaansa työllään aina kohentaa. Minä näen kuusien yllä sinitaivaan, ajattelen miten paljon kaipuuta onkaan, mutta täällä nyt on elämäni hetki, hevosen ja reen kanssa, kun jatkuu retki. Kesällä kylän tanssilava kutsun antaa, harmoni soittaa valssia rantaa vasten kantaa. Punaposkinen tyttö kukkamekossansa nauraa, kun mä pyörähdän sen kanssa. Olympiakesän muistot vielä elää, Helsingin stadionkin radion kautta elää. Nurmi juoksee ihmisten mielissä yhä, vaikka uusi aika jo nyt sunnuntai pyhä. Ja kun Kekkonen radiossa taas esiintyy, kahvipöydän äärellä koko kämppä keskittyy. Joku sanoo, maailma se kummaks muuttuu. Toinen vastaa, syö pottus tai emäntä suuttuu. Mutta moottori saa kaukaa huhun kantaa, vanha poka saa vähitellen valtaa antaa. Hevonenkin seisoo hiljaa tallin luona, ikään kuin se ymmärtäisi,
on bensakin muona. Talvi kiristyy ja järvi jäätyy umpijäähän. Pakkanen käy kiinni partaan sormiin päähän. Silti aamun hämärässä reki jälleen liikkuu. Paksut tukit pian taas, reessä taas kiikkuu. Emäntä se leipoo rarieskaa pöytään. Soppakattilassa lihahöyryä jo löytään. Mies laulun nostaa illan viime hetken, kunnes saa yö kaataa jokaisen unen retkeen. Yksi kertoo sodan ajoista hiljaa, toinen vaikenee ja katsoo sielun viljaa. Kolmas kirjoittaa kotiin postikortin, pian palaan ja silloin avaan tuon pihaportin. Ja kuu käy kämpän ja metsän ylle. Metsä hengittää ja puhuu kuin ystävälle. Kuuset vartioivat miesten unta yössä. Huomenna taas ollaan samassa työssä. Kevät saapuu puroihin ja metsän laitaan. Vesi juoksee sulana kuin kesän hikipaitaan. Käpy kuivaamo antaa pihkaisen tuoksun. Ovat karhutkin aloittaneet taas juoksun. Jätken polku pieren alla mutkittelee. Kallioita järven selkä kauas kiertelee. Moni poika haaveilee jo kaupungista, uudesta ajasta ja sähkövaloista. Mutta minä vielä kuuntelen, kun honka humisee, kuinka vanha savottalous sydämeen kumisee. Heretyn kämpän ikkuna iltaan syttyy, ja metsän yllä tähti taivas kirkkaaksi liittyy. Oi Suomi nousee sodan varjoistansa, rakentaa rauhaa raivaa tehtaillansa. Helsingissä tornikellot aikaa lyövät, mutta täällä korpimiesten voimat syövät. Oi Suomi nousee sodan varjoistansa, rakentaa rauhaa raivaa tehtaillansa. Helsingissä tornikellot aikaa lyövät, mutta täällä korpimiesten voimat syövät. Kun päivän ensi valo järveen lankee, reki pitkin polannet